No niin, tehdään tuollainen lihis. En ole varmaan 5 vuotta lihapiirakoita syönyt. Niistä tuli ostettua tommosia piirakoita muutamia, että päästään testaamaan minkälaisia niistä tulee sitten. Laitetaan ensin vaikka ketsuppi tuolla pohjalla. No. Sitten Turun sinappia. No. Sipulia. Sipuli on hyvä. Sinappista kurkkusalaattia. No, aika hyvä tälle siinä. On hyvä. Okon makkaraa siihen. Sitten tämmöistä piripiri chilisoosia siihen päälle. On se kiinni ja siinä on lihis. Erittäin hyvillä täytteillä. Ei niin kuin itse muuta täyttää tähän kaipaakaan. Tämä on niin kuin on kyllä. On kyllä hyvä. Suosittelen, kokeilkaa tehdä tämmönen. Voittaa Snaggarin 6-0.